Moi, ja tosiaan mä ajattelin tässä aloittaa niin kuin uuden sarjan, tai siis ehkä niin kuin varmaan ensimmäinen sarja. Tää on vähän sitä niin kuin, niitä Japanin outouksia, mutta ei ihan siltikään. Tää on vaan jotain Japan stuff. Eli siis pointtina on, että mä kerron vähän juttuja täältä Japanista, että mitä tänne kuuluu ja miten tää kaikki, tai miten kaikki toimii ja miten se on erilaista kuin Suomessa ja kaikkea tällaista. Ja tää olisi niinku ensimmäinen osa sitä. Niin, tosiaan mä oon nyt ollut täällä Japanissa tyyliin 3 viikkoa. Ja oon kyllä tykännyt. Et niinku, se on pakko sanoa, että tykkään tästä niinku vaihto-oppilashommasta. Vaikka täällä onkin ihan sika kuuma, täällä on koko ajan tyyliin 30 astetta, nyt on vähän alkanut viilenemään, eli se pikkuhiljaa, se syksy tulee ja pikkuhiljaa alkaa niinku ilmat viilenemään ja mä oon niin onnellinen, koska täällä on ihan helvetin kuuma. Ja mä en tykkää siitä, että täällä on kuuma, koska mä en jaksa tehdä yhtään mitään, mä vaan nukun kaiket päivät, koska täällä on niin kuuma, se vie voimat niinku ihan heti. Niin mä oon nyt tosi iloinen, että mä niinku tai siis tulee talvia ja kaikkea tällaista, koska talvi on... Mä odotan talvea tosi paljon, koska luulen, että talvi tulee olemaan ihan kiva täällä. Ei liian paha talvi. Mutta me emme tulleet tänne puhumaan säästä. Me näemme, minkälainen sää on, kun katsomme ulos, joten sillä ei ole nyt tässä merkitystä. Joten mennäänpäs itse aiheeseen. Eli tällä videolla mä ajattelin vähän analysoida ja kertoa teille mun uimahallikäynnistä. Siis mun host-perhe niin kun haluaa, että mulla on tekemistä. Ja sitten me käytiin 1 päivä uimassa, niin kuin uimahallissa, kautta kylpylässä. Uimahalli. Uimahallikylpylä, en tiedä mitä kumpi se niistä on. Mutta sinne suuntaan kumminkin. Uimahalli. Hirveän vaikea. Okei, siis ensinnäkin Japanissahan on tapana, että kengät otetaan pois aina. Tai siis aina. Jos sä menet esim. Pukukoppiin kokeilemaan vaatteita, sä otat kengät pois. Ja niin se menee myös uimahallissa. Siis ennen kuin sä menet sinne pukukopeille, niin sun pitää ottaa kengät pois. Ne antaa sulle sellaisen pussin, mihin sä voit laittaa sun kengät. Ja no se nyt ei ole niin hirveän outoa vielä, mutta odottakaa vaan, kyllä tästä kehittyy. Sitten toisena asiana mä voisin puhua siitä, että kun siellä menee käymään vessassa, sun pitää laittaa sellaiset vessasandaalit jalkaan. Että ne on kun siinä on se käytävä, missä on ne vessat, niin siinä käytävän edellä, siinä on sandaaleja rivissä. Sitten sä otat siitä parin ja menet käymään vessassa. Okei. Mä en vaan ymmärrä minkä takia, koska siis eikö se ole vähän kyllä mä tajun, että se on hygienisempää mukamas. Koska toisaalta kun sä mietit, niin eikö se ole tosi epähygienistä, että kaikki ihmiset käyttää samoja sandaaleja? Eikö jalkasieniä ja kaikki mahdolliset taudit, jos ihmiset käyttää samoja sandaaleja, niin. Ja sitten itse uima-altaista sen verran, että ne on tosi matalia, oikeesti. Mä oon 180 senttiä ja siellä on normaalisti oli vettä, eikä silleen 120 senttiä. Kiva uida siellä. 1 vähän syvempi allas. Siellä oli vettä 160 senttiä ehkä. Mun mielestä 140 senttiä, mutta saattoi olla 160 senttiä vettä. Syvin kohta. Syvin kohta koko Turkasen uimahallissa oli 160 senttiä syvä. 160 senttiä. Miten sä luulet, että siellä uidaan, jos mun kädet yltää pohjaa? Ja sitten seuraava asia. Siellä oli ihan sikana uimavalvojia. Oikeesti.
eikö japanilaiset osaa uida vai niinku, tarvitaanko siellä muuten vaan niinku miljoonaa uimavalvojaa? Koska siellä oli niinku, esimerkiksi siellä oli vesiliukumäki. Siellä oli portaiden alapäässä oli yksi uimavalvoja. Sitten kun meni sinne ylös, siellä oli yksi uimavalvoja. Sitten kun sä liuut, niin siellä altaan vieressä on yksi uimavalvoja. Ja sitten siellä lisäksi siellä ympärillä on 15 uimavalvojaa kävelemässä ympäri uimahallia. Niin, sitten tähän uima-asustukseen. Tosiaan mulla itellä on täällä mukana vain bikinit. Ja se oli tosi hämmentävää mennä sinne uimahalliin bikinit päällä. Koska kaikilla tyyliin oli sellainen fucking koko vartalopuku. Sellainen, että niin kun, tästä niin kun jalkoihin, niin kun nilkkoihin asti ja niin kun pitkät hiat ja niin kun, varmaan puolilla oli sellainen asustus. Tai vähintään silleen, niin kun, että paita, sit shortsit. Niin kun semmonen. Niin kun, ja jos joillakin saattoi olla uimapuku ja hyvin harvoilla oli bikinit, mutta vaikka sulla oli uimapuku, tai varsinkin jos sulla oli bikinit, niin niillä sitten oli niin kuin teepaita siinä päällä. Et varmaan tosi mukava semmonen koko vartalohaalari mennä sen päällä uimaan. Ei minulle, kiitos. Mä oon sentään, mä olin vähän huolissa siitä, että sanoiks mun host-äiti siitä, että mulla on liian vähän vaatetta. Mut onneksi ei kyllä sanonut yhtään mitään, että niinku... Okei, mä oon turisti. Niin, niin. Ja sit viimeisenä, tää kaikista hämmentävin asia koko niinku uimahallireissussa oli se, että ne piti semmosen uintitauon. Että kaikki meni pois altaista, kaikkien piti mennä pois altaista. Kukaan ei uinut siellä. Silleen, niin se oli ehkä sellainen 10 vartti, ehkä vartti. Semmoinen tauko, että ei saa uida. Ja sitten veti jonkun ihme jumpan siellä. Mitä? Miksi? En itse kyllä jumpannut, mutta melkein kaikki siellä vetää sen jumpa silleen. En muista miten se jumppa menee. Mun pitäis varmaan opetella se jumppa, koska se vedetään kaikkialla, niin olisi hyvä silleen osata se jumppa. Että semmoista settiä tällä kerralla. Toi uimahallijuttu oli tosi hämmentävää, mutta silti tosi hauska nähdä noi kaikki erilaisuudet. Niin se on mun mielestä tosi hauskaa aina vertailla Suomea ja Japania ja katsoa, tai siis ihmetellä, että mitä helvettiä nytten taas. Et ei mua siis haittaa, ei mulla ollut mitään ongelmia näiden juttujen kanssa niin kuin vielä sinänsä, että ne on vaan vähän outoja, että mitä nämä niin kuin tekee täällä tälleen, että niin. Mut tää on niiden maa. Antaa niiden tehdä mitä ne haluaa. Siihen pitää vaan tottua. Mutta tässä oli tosiaan ensimmäinen Japanin juttuja video. Näitä tulee varmasti lisää, koska mulla on ihan sikan juttuja, mistä mä haluan teille kertoa. Ja kertokaa ihmeessä, jos te haluatte tietää jotain, koska mä voin kertoa teille, jos mä tiedän. Mä lupaan kertoa teille, jos mä tiedän asiasta jotain. Et kommentoikaa tonne alas, jos te haluatte tietää jotain, niin mä kommentoin, että jos mä tiedän jotain. Oh my god. Niin. Ja tosiaan. Näitä tulee lisää ja me näemme ensi videossa. Hei hei. Tuo lopetus meni varmaan ihan sikaa hyvin.